Mikä voisi olla opintojesi seuraava askel? Pohjois-Savossa toimii useita toisen asteen koulutusta järjestäviä oppilaitoksia. Tässä lähetyksessä keskustelemme palvelualan opisto Kuopion sekä Pohjois-Savon opiston opintomahdollisuuksista. Voit lähettää kysymyksiä suoraan lähetykseen nettisivujemme, Facebookin ja YouTuben kautta. Palautteen antaminen onnistuu samoissa kanavissa. Aloitetaan käymällä läpi palvelualan opisto Kuopiota ja katsotaan tähän alkuun lyhyt video siitä, mitä kaikkea heillä voi opiskella. Tervetuloa mukaan lähetykseen opinto-ohjaaja Heli Kärnä sekä opiskelijat Jenni Kinnunen ja Joona Voutilainen palvelualan opisto Kuopiosta. Aloitetaan Heli tässä heti sinun kanssasi. Kerrotko, että minkälainen oppilaitos palvelualan opisto Kuopio on? Palvelualan opisto Kuopio on hyvin perinteikäs oppilaitos tässä Kuopion keskustassa. Me olemme toimineet tässä jo 128 vuotta ja kouluttaneet alalle vahvoja ammattilaisia puhtaus- ja kiinteistöpalvelualalle ja ravintolakeiterin alalle. Tarkennetaan vielä tässä, että ovatko nämä ne alat, mihin teillä voi opiskella, vai onko vielä jotain muita aloja? Kyllä, eli tänä päivänäkin koulutetaan edelleen näille perinteisille aloille, eli ravintola- ja cateringala ja puhtaus- ja kiinteistöpalveluala. Entä missä järjestätte opetuksen? Missä siis koulu käytännössä sijaitsee? Meidän oppilaitos sijaitsee tässä ihan Kuopion ydinkeskustassa, Hapelähteen puiston kupeessa. Asemakatu 4 on meidän osoite, eli rautatieasemalta joku muutama 100 kilometriä tähän meidän oppilaitokselle. Ja kuinka pitkään nämä opinnot kestävät? Jos lähdetään opiskelemaan perustutkintoa, perustutkinnon laajuus on 180 osaamispistettä ja se kestää noin 3 vuotta, kun taas ammattitutkinto on 150 osaamispistettä ja se yleensä saadaan tehtyä 2 vuoteen. Miten tämä poikkeusaika on vaikuttanut? Miten te olette järjestäneet opetuksen nyt? No, tällä hetkellä opetus meillä on järjestetty niin, että osittain opetus on meillä täällä oppilaitoksessa, eli käytännönläheiset opetustunnit on järjestetty täällä oppilaitoksessa ja teoriaan liittyvät opetukset sitten etäopetuksena. Ja se on ollut meille jo käytössä aikaisemmin ennen tätä poikkeustilannetta ja on sujunut tosi jouhevasti ja sujuvasti tämä juttu. No Heli, minkälaisia työllistymisnäkymiä maalailisit teitä valmistuville opiskelijoille? No, kokeista, tarjoilijoista, toimitilahuolteista, kodinhuolteista on huutava pula tänä päivänä alalla. Eli todella hyvät työllistymisnäkymät on kyllä meidän opiskelijoille. Ja monesti käykin niin, että kun opiskelija lähtee sinne työpaikalle järjestettävään koulutukseen, niin hän työllistyy sitten sinne työharjoittelupaikkaan. No Jenni, sinä opiskelet palvelualan opisto Kuopiossa laitoshuoltajaksi. Kerrotko, että miten päädyit opiskelemaan juuri tätä tiettyä alaa? No, mulla on tosi pitkä kokemus. Olen opiskellut monia eri aloja. Olen ollut työelämässä yli 7 vuotta jo aikoinani. Ja tämä oli semmoinen, olin lapsen kanssa hoitovapaalla 2 vuotta. Ja sitten piti löytää joku semmoinen ala, mikä olisi mieleinen. Ja lisäksi semmoinen, mistä varmasti saisin työpaikan heti valmistua. Se on sen takia minun päätöksenä ala. Ja minkälaista sinusta on ollut opiskella täällä palvelualan opisto Kuopiossa?
siis todella mukavaa. Minä tykkään todella paljon tästä, että asiat henkilökohtaistetaan. Esimerkiksi mulla olisi opintojen aika 2 vuotta, mutta minä aloitin nyt elokuussa ja valmistun nähtävästi jo toukokuussa laitoshuoltajaksi, koska mulla on niin paljon tosiaan sitä koulutusta jo ennestään. Lisäksi tämä ympäristö ja ilmapiiri onko hyvin kodinomainen ja kaikki tuntee kaikki, meiningillä mennään. No, minkälaisia asioita sinun opintoihisi on kuulunut? Eli mitä kaikkea olet päässyt oppimaan? No siis puhtausalaa olen tosiaan opiskellut tässä ja minähän olen jo ollut tosiaan syysloman jälkeen lähdin työharjoitteluun. Olen tuolla KYSillä jo siitä asti ollut työharjoittelussa ensimmäisessä ja käyn välillä jonakin päivinä osapäivä koulua ja osapäivä työharjoittelua ja saan jo ensimmäiset tässä sitten näytöt tehtyä ennen joulua. Joona, sinä opiskelet kokiksi. Mikä innosti sinut lähtemään sille linjalle? Mä itse hain tänne suoraan peruskoulusta ja peruskouluharjoitteluissa kävin ennen 8 eri ravintolassa. Harjoittelusta ruokapuoli on kiinnostunut tosi pitkään ja paljon, että olen tehnyt aina itse sille ruokaa ja semmoinen niin kuin semmoinen ylipäätään tämä niin koko ala oli semmoinen, että kun tämä kehittyy koko ajan ja kaikkea pystyy muuttumaan, niin semmoinen niin kuin kiinnostus siihen, että miten se pystyt itse tätä myös kehittämään, niin oli myös semmoinen vahva syy tähän. Entäs, mitenkäs sinä olet viihtynyt opinnoissasi? Mä oon viihtynyt tosi hyvin, että mäkin aloitin silloin elokuussa ja tässä on todella se, että meillä on ravintola-alalla taitaa olla niin 3 kokkiopettajaa, jotka kaikki tuntee jo erittäin hyvin ja sitten niin kuin tosi henkilökohtaisesti tehdään kaikki. Eli käydään henkilökohtaiset oppimissuunnitelmakeskustelut ja aivan suoraan, että niin kuin mä lähdin esim. Nyt syysloman jälkeen suoraan niin työelämään. Eli mulla on harjoittelu menossa, mistä mulle maksetaan korvausta ja mistä mä hyödyn sitten koulunkäynnillisesti ja sitten mun lisäksi meidän luokalta lähti yksi muu henkilö ja muut on sitten koululla vielä tekemässä näitä harjoittelualueita. Tuossa jo hetki aiemmin Jenni mainitsi tästä teidän yhteisöstä. Kerrotko Joona vielä omia fiiliksiä siitä, että minkälainen teidän opintoyhteisö on? Esimerkiksi minkälaisia kavereita siellä on opiskelijoissa ja minkälaisia opettajia teillä on? Tämä on tosi tämmöinen, niin kuin voisi sanoa jopa, että monikulttuurinen yhteisö, että meidän luokalla on tosi paljon myös niin kuin maahanmuuttajataustaisia ja myös sitten suomalaisia uudestaan koulutettavia ja sitten myös peruskoulusta tulleita nuoria, jotka sitten haki tänne suoraan ja muutama kokkiopettaja, todella rento meininki ja semmoinen, että asiat otetaan niiden vakavuudella, mutta sitten pidetään myös se hauskuttelulinja täällä. Ja kaikki tuntee tosiaan kaikkein suurin piirtein ja oikeastaan kaikkien kanssa täällä tervehditään aina ja heitetään, että tänäänkin kun mä tulin tänne töistä, ollut nyt muutaman kuukauden siellä, niin tuli heti semmoinen, että kaikki rintas ympärille, että hei, miten on mennyt ja mitä sä täällä oot taas. Ja että tosi kiva nähdä ja lähdetäänkö syömään ja semmoista, että niin kuin kaikki, semmoinen toinen perhe voisi jopa sanoa, että on niin kuin ihan suoraan. Mitenkäs Jenni, onko sinustakin toinen perhe teillä koulussa? Kyllä ihan ehdottomasti. Mä oon saanut uusia ystäviä tosi paljon ja aikuisiällä, kun se ystävien hankinta ei nyt ihan samanlaista ole, niin on. Ja just se monikulttuurisuus on mun mielestä tosi suuri rikkaus täällä. Entä mikä on teidän opinnoissanne ollut se paras juttu? Aloitetaan Jenni vaikka sinusta. Paras juttu? No just se, että mulle tehtiin, räätälöitiin just henkilökohtaiset opinnot. Et ei ole sitä, että kaikkien pitää istua tietty aika siellä pulpetissa ja sitten päästään harjoitteluun, vaan mä pääsin lähtemään sitten heti sinne harjoitteluun. Ja kentällä kun harjoitellaan, niin se on aivan erilaista kuin se koulussa tekeminen. Entä Joona, sinun tuntemukset, mikä on parasta? Mä sanoisin, että tää just, että kaikki tehdään henkilökohtaisesti ja päätetään, että mitä sä haluat tehdä ja miten sä meet ja mitä sä nyt opiskelet tällä hetkellä, että minkä alaan sä teet niin kuin näytön, mistä sä saat osaamispisteet ja sitten se toi yhteisö. Täällä on niin kuin, esimerkiksi yksi meidän luokkalaisista ei tiennyt, että mä oon harjoittelussa, niin siltä tuli mulle viesti muutama viikkoa myöhemmin, että
missä sä oot, että kaikilla on hätää, että mihin sä oot mennyt. Että oletko sä tulossa nyt vielä takaisin, että ethän sä varmasti ole lähtenyt. Että semmoinen niin kuin huolenpito on kaikilla ja semmoinen, että jos sua hetken näy, niin se soitellaan perään muut luokkalaiset, että oothan sä tulossa takaisin. Heli, minkälaisia jatko-opintomahdollisuuksia näiden opintojen jälkeen olisi? No, toisen asteen ammatillisten opintojen jälkeen taivas on vaan rajana. Sä voit lähteä tästä opiskelemaan ammattikorkeeseen tai avoimeen yliopistoon. Eli mitä vaan oikeastaan sydän halajaa. Sittenhän me mahdollistetaan myös kaksoistutkinto. Eli meillä pystyy tekemään myös lukio-opintoja meidän oppilaitoksessa. Ja Kalloveden lukiossa on sitten lukiojaksot ja sitten ammatilliset jaksot on täällä meillä. Eli mihin vaan on mahdollista. Meidän kokeista voi tulla poliiseja ja meidän opiskelijoista voi tulla tutkijoita tai meidän opiskelijoista voi tulla yrittäjiä. Eli vain taivas on rajana. Käydään seuraavaksi läpi hakemiseen liittyviä asioita. Kerrotko Heli, miten ja milloin teille haetaan opiskelijaksi? Joo, eli meillä on jatkuva haku auki. Eli meille pystyy hakemaan koko ajan. Ja yleensä jaksojen alussa otetaan sitten uusia opiskelijoita sisään. Ja sitten taas peruskoulusta pääseviä opiskelijoita ajatellen, niin heidän kohdalla yhteishaku alkaa 23.2. ja päättyy 23.3. Ja opintopolku.fi/hakeudutaan sitten sieltä yhteishaun kautta meidän oppilaitokseen. Mutta se koskee tosiaan peruskoulun päättäviä henkilöitä ja niitä, joilla ei sitä ammatillista tutkintoa vielä ole. Mutta muutoin meille pystyy hakemaan se jatkuvan haun kautta ympäri vuoden. Meille on tullut tänne chattiin kysymys. Mistä tietäisin, paljonko tulee hyväksi lukuja vanhoista opiskeluista? No, sen tietää parhaiten siitä, että kun tulee käymään täällä minun juttu, sillä ottaa ne opintosuoritusotteet sun muut matkaan. Niin niistä katsotaan sitten, että mitä se aikaisempi osaaminen on ja katsotaan, että mitä sitten täytyy vielä opiskella ja harjoitella. Eli tosiaan sitä osaamista tunnustetaan kyllä tosi paljon tänä päivänä sitten hyväksi, että mitään ei tarvitse kahteen kertaan opiskella. Ja jos nyt kiinnostuu näistä opinnoista, niin mistä niistä voi hakea lisätietoa? Eli www.pauk.fi. tai ihan palvelualanopisto.kuopio, ja sieltä sivuilta löytyy sitten paljon tietoa meidän linjoista ja sitten ihan meidän oppilaitokseen hakeutumisesta. Ja hakulomake on tosi yksinkertainen, eli sinne täytyy täyttää vain oma nimi ja yhteystiedot, niin me ollaan sitten oppilaitoksesta yhteydessä hakijaan ja pyydetään sitten tänne haastatteluun ja käydään läpi sitten sitä aikaisempaa työkokemusta ja aikaisempaa opiskelutaustaa ja ruvetaan miettimään sitten, että minkälaisella aikataululla sitten opinnot olisi mahdollista aloittaa. Otetaan tähän loppuun vielä yhteenvetona kaikilta kommentit. Miksi kannattaa hakea teille opiskelemaan? Aloitetaan vaikka Jenni sinun mielipiteistäsi. No siis ei ole ikinä, siis minä olen opiskellut todella paljon elämäni aikana. Ja ikinä ei ole tullut tämmöistä yhteisöä vastaan, missä kaikki välittää kaikista, eikä täällä ei niin kuin jätetä ketään yksin. Se on parasta täällä. Entä Joona? Henkilökohtaistaminen ja sitten tämä yhteisö. Tämä on niin kuin tämmöinen oma pieni perhe, voisi jopa sanoa. Että kaikki tuntee tosiaan kaikkia silleen niin kuin nimeltä ainakin. Ja sitten täällä muodostuu kyllä semmoisia, että jaetaan elämästämme osaajan kanssa oikeasti kaikki, että no, mitä teit eilen ja mitä on tänään teossa ja mikä ärsyttää ja semmoinen niin kuin ihan suoraan, että kaikki sanotaan ihan, pystyy kertomaan kaikille ja tietää, että se jää sitten siihen. Ja vielä Heli, miksi kannattaa hakea palvelualan opisto Kuopioon opiskelemaan? No, Jenni ja Joona kiteytti kyllä ehdottomasti ne meidän parhaat puolet, eli nimenomaan se, että me ollaan pieni oppilaitos. Meillä on tosi, tosi tiivis yhteisö, me ollaan kaikki, niin ollaanpa sitten henkilökunnan edustajia tai opiskelijoita, niin me ollaan kaikki yhtä köyttä yhdistystä ja pidetään huolta toisistamme ja niin meillä on kaikilla yhteinen tavoite niin, että meidän opiskelijat pääsee sitten siihen maaliin ja siihen omaan tavoitteeseen ja saa sen unelma-ammatin hankittua itselleen. Kiitos Heli, Jenna ja Joona. Siirrytään seuraavaksi keskustelemaan Pohjois-Savon opistosta ja heidän opintotarjonnastaan.
Tervetuloa mukaan lähetykseen opinto-ohjaaja Terhi Räsänen sekä opiskelijat Sari Huovinen ja Jenna Väisänen Pohjois-Savon opistosta. Aloitetaan Terhi sinun kanssasi. Kerrotko, minkälainen oppilaitos Pohjois-Savon opisto on? Pohjois-Savon opisto on pieni, kodikas oppilaitos täällä Matkuksen kupeessa, 12 kilometriä Kuopion keskustasta etelään. Mitä kaikkea teillä voi opiskella? Meillä voi opiskella täällä kommunikaatio- ja viittomakielen ohjaajaksi, eli se on kasvatus- ja ohjausalan perustutkinto. Ja siellä se kommunikaation ja viittomakielisen ohjauksen osaamisala. Meillä on myös vapaan sivistystyön vuoden tai puolen vuoden mittaisia kursseja ja aikuisten perusopetus, että oikein mukava oppimisyhteisö on meillä täällä Pohjois-Savon opistolla. Ja kerta te sijaitsette tälleen keskusta-alueen ulkopuolella, niin tarjoatteko te asuntola mahdollisuutta? Kyllä, meiltä löytyy myös oikein kodikas asuntola ja Jenna voikin kertoa myöhemmin, minkälaista on siellä asuntolassa asuminen. Ja entäpä ruokala? Ja ruokalakin ja oikein hyvää ruokaa saadaan ja ne, jotka asuvat asuntolassa, niin täysi hoito kuuluu heille, koko palvelu. Mistä opinnot koostuvat ja kuinka kauan ne kestävät? No, opinnot koostuvat ammatillisista opinnoista ja yleensä jos tullaan peruskoulusta, niin noin 3 vuotta menee, että valmistuu tähän kommunikaatio- ja viittomakielen ohjaajaksi. Ja sitten jos on lukiotaustaa tai muuta vastaavaa koulutusta, niin opintojen kesto voi vaihdella parin vuoden molemmin puolin. Paljon on myös työssä oppimista meillä. Entä ovatko nämä opinnot maksullisia? Ei ole. Nämä on ammatillisen koulutuksen opintoja, niin nämä on ihan ilmaisia. Ruokaa myöten. Kerrotko vielä, että onko tämä poikkeusaika vaikuttanut teidän opetukseenne? Viime kevään osalta vaikutti vahvasti, koska jouduttiin toimimaan etänä, mutta syksy on menty suht koht normaalisti. Täällä lähiopetus on toiminut, että turvavälit ja muut tekijät huomioiden tietysti. Tarkennetaan vielä, että oliko näin, että tässä syksyllä olette voineet olla jo lähiopetuksessa? Kyllä, ihan normaalisti ollaan oltu. Entä Terhi, minkälaisia työllistymisnäkymiä sinä maalailisit teiltä valmistuville opiskelijoille? Kommunikaatio- ja viittomakielen ohjaajat ovat työllistyneet erittäin hyvin, että päiväkodit ja koulut on varsinkin niitä työpaikkoja, joihin ihan odotetaan näitä meidän ammattilaisia täältä. Sari ja Jenna, te molemmat opiskelette kommunikaation ja viittomakielen ohjaajiksi Pohjois-Savon opistossa. Miksi päädyitte valitsemaan juuri nämä opinnot? Aloita vaikka Sari. Anteeksi, kumpi? Sari. Minä päädyin oikeastaan tämmöisen ystävän suosittelemana. Hän kävi jo vuosia sitten tämän opiston ja hän muisti eniten ehkä tätä ympäristöä, tämä luonnonläheisyys tässä ja tämä kiva pieni koulu, jossa oppii tuntemaan opettajat ja oppilaat aika pian. Ja sitten myös tämä ala on sillä tavalla, että voi hakea erilaisiin työpaikkoihin. Hän itse työllistyi aikoinaan sitten ihan koulunkäynnin ohjaajaksi. Ja siinä tarvitaan viittomakieltä ja kommunikointia monella tavalla, täytyy siis osata. Täältä saa kaikki ne taidot. Entäpä Jenna? No mulla periaatteessa tämä lähti vähän päänpistona. Mulla on ollut aina haaveena tehdä kehitysvammaisten kanssa töitä kyllä, mutta vaikka olen opiskellut paljon, niin en ole ikinä lähtenyt alalle. Ja sitten tässä pari kesää sitten sain tämmöisen päänpiston, että lähtisin jonnekin kurssille opettelemaan viittomakieltä. Se on kiinnostunut aina ja sitten lähdin etsiä kursseja ja löytyikin sitten tämä koulu. Ja tein hakemuksen ja heti seuraavana päivänä jo soitettiinkin, että tuletko käymään koululla. Ja tässä sitä nyt ollaan, enkä ole kyllä
päivääkään. No, minkälaisia asioita sinun opintoihisi on, Jenna, kuulunut? Kyllä niin laidasta laitaa, että tuli vähän yllätyksenä, ajattelin, että tämä koostuu oikeastaan pelkästään siitä viittomakielestä, mutta täällähän opiskellaan justiin paljon, paljon kaiken näköistä, justiin lapsen kasvuun liittyen paljon ihan päiväkoti-ikäisestä vanhempaa ja sitten käydä läpi justiin eri kehitysvammoja ja miten voidaan heidän kanssa kommunikoida, on justiin kuvakommunikaatiot ja tukiviittomat ja paljon erilaista. Tämä oli kyllä paljon laajempi, mitä osasin kuvitella. Entäs Sari, mitä kaikkea sinä olet oppinut näiden opintojasi aikana? No, tietotekniikkaosaaminen oli aika hyvällä pohjalla sillä tavalla niin kuin aikaisemmista opinnoista, mutta ne kerrattiin kaikki täällä ja tietenkin kaikki nykyaikaiset nämä, mitä täytyy käyttää opintoja aikana, Wilmat ja Teamsit ja nämä, niin ne piti aika nopeasti ottaa haltuun. Ja sitten esitykset ja nämä kotitehtävät, niin nehän tehdään niin kuin PowerPointilla tai Wordillä ja, tai Teamsissa, että ne tulee kyllä tutuksi sitten heti siinä alkumetreillä ja aina saa apua ja neuvoja ja voi vaikka soittaa opettajalle, jos on joku ongelma, että se on ollut tosi hienoa. Ja sitten on kerrottu kielet, eli mulla ei ollut tämmöisiä hyväksilukuja sitten aikaisemmista opinnoista, kun niistä on niin kauan. Niin kielet ja matematiikat, kemiat, fysiikat, kaikki tulee kerrattua, mutta ne ei ole sitten niin vaikeita, kun on joskus aikoina opiskellut, niin ne kyllä oppii. Jenna, minkälainen porukka teitä on siellä opiskelemassa? Oletko sinä viihtynyt siellä? Olen kyllä todella paljon viihtynyt ja tämä on aivan ihana porukka. Minun opiskelukaverit on aivan ihastuttavia ja varsinkin opettajat. Mä just tässä ehkä vähän surupuserossa laskeskelin tuossa viikkoja, että ei ole enää kuin muutama hassu viikko minun osalta, että lähden tästä koulusta sitten tuonne Keski-Suomen suuntaan kotikonnuille ja tuntuu aika hurjalta, että nämä joutuu jättää tänne. Pakko se on varmaan tulla sitten tänne käymään ja muuta. Ja Sari, minkälaisia opettajia teillä siellä on? No, kyllä ne on hyvin huumorintajuisia, että kyllä meillä on hauskaa täällä. Eli olet viihtynyt hyvin siellä? Kyllä. Ja kertokaa kumpikin vielä, että mikä on parasta niissä opinnoissanne? Aloita sinä vaikka, Sari. Minulle on ollut parasta tämä viittomakieleen tutustuminen ja sitten ymmärrys siitä, että miten kommunikointi on tärkeää. Täällä niin kuin oppii ajattelemaan sitä, että kuinka minä kommunikoin tai miten mun perheen sisällä kommunikoidaan, miten lasten kanssa kommunikoidaan. Että ei se olekaan niin yksinkertaista tai yksin selitteistä, että miten kommunikoidaan. Siitä on tosi hieno saada tietoa. Entä Jenna? No, mua itteni jännitti tosi paljon, koska en koe olevani hirveän hyvä kielissä. Ja nyt kun tänne tuli, niin ehdottomasti on kyllä tämä viittomakieli. Et on ihana huomata se, että niin kun, miten hyvin, varsinkin aluksi jäi kaikki päähän. Totta kai tämä haastavaa on ja töitä pitää tehdä, että ei ihan leikkimistä ole. Mutta ehdottomasti kyllä minun kohdalla on tuo viittomakielen oppiminen. Sitä tultiin pääasiassa hakemaankin. No Terhi, jos joku opiskelija teillä haluaa vielä jatkaa kouluttautumista, niin minkälaisia jatko-opintomahdollisuuksia näiden opintojen jälkeen on? No, taivas on rajana, niin kuin tuossa aikaisemminkin kuultiin, että meiltä on lähdetty täältä puheterapeutiksi opiskelemaan, toimintaterapeutiksi, erityisopettajaksi, sosionomiksi, ihan mitä vaan, mitä ihminen haluaa ja unelmoi, niin kaikki tieto avoinna tietysti, että ahkeruus palkitaan. Käydään seuraavaksi hakemiseen liittyviä faktoja läpi. Terhi, miten ja milloin teille haetaan opiskelijaksi? Jatkuva haku on koko ajan auki ja se löytyy sieltä meidän www.psko.fi-sivulta. Sieltä voi hakea ja hyvin onkin hakijoita koko ajan tullut, että sinne vaan ja myös soitto minulle
niin osaan sitten neuvoa, mutta sieltä löytyy hakemukset ihan meidän nettisivuilta. Sitten yhteishaku 23. helmikuuta alkaen, siitä se kuukausi, ja sinnehän ne peruskoululaiset yleensä täyttävät sitten omia hakemuksiaan sitten sen yhteishaun menetelmän kautta. Mutta jatkuva haku siis, sieltä voi kuka vaan yleensä hakea, että ei ole estettä, että rohkeasti sitä kautta, ja pidetään sitten soveltuvuuskokeet, ketkä on hakeneet. Toistaisitko vielä nopeasti tuon teidän nettisivun osoitteen? Eli psko.fi. Kiitos. Mistäs voi saada lisätietoja, jos haluaa vielä jotain tietää vaikkapa noista soveltuvuuskokeiden sisällöistä? Mihin pitää olla yhteydessä? No, minuun voi olla yhteydessä, ja niistä kerrotaan myös siellä meidän nettisivuilla. Mutta ihan vaan soittaa tai laittaa minulle sähköpostia, niin olen aika nopea vastaamaan kyllä. Kertokaa vielä kaikki omin sanoin, että miksi kannattaa hakea opiskelemaan Pohjois-Savon opistoon? Aloita vaikka Sari. Sä kehityt täällä myös ihmisenä. Ja entäpä Terhi? No, mun mielestä tämä on hirmu hyvä paikka olla töissä. Ja meillä on kyllä todella mahtavat ja ihanat opiskelijat. Eli täällä on hyvä olla ja opiskella. Että suosittelen. Ja Jenna? No, täällä on ihan erinomaisen hauskaa. Että en tiennytkään, että opiskelu voi olla näin hauskaa, mitä se täällä on. Että juurikin, että opiskelukavereilla on niin paljon huumorintajua, ja sitten nämä opettajat, niin kuin aiemmin jo sanottiinkin, että nämä on aivan mahtavaa porukkaa tänne vaan. Kiitos Sari, Jenna ja Terhi. Vaihtoehtoja toisen asteen opintoihin on runsaasti. Yhteishaku lähestyy, joten niitä omia vaihtoehtoja kannattaa alkaa ihan vakavasti jo vähän pohtimaan. Tästäkin lähetyksestä jää tallenne meidän YouTube-kanavalle, ja siellä chatin kautta voi edelleen laittaa meille palautetta. Kiitos kaikille, nähdään taas.